Asti. Upea, hieno blondi. Taitava. Tosi hyvä. Hieno klontten. Hyvin. Aiku blondi on taitava. Hienosti. Hyvä blondi. Tuossa blondi äiti sivulle. Hyvä. Entä, blondi, sivulle. Blondi, ota. Ota. Sivulle. Sivu. Tuva. Blondi, sivu. Hyvä blondi, ku venda. Ota. Venda, äitille tuo. Hyvä, sit sivulle. Venda, sivu. Istu, istu. Istu. Pit. Venda, ota. Kiitos, hyvin. Loistavaa. Hyvä Venda! Hieno! Taitava! Hieno kulta! Tuo äitille saat nannaa! Hyvä! Loistava! Hieno eläin! Venda! Täällä! Venda täällä! Venda! Venda, ota! Ota dami! Hyvä blondi! Hyvä! Venda, sivulle! Ota! Ota! Venda, ota! Hyvä! Sit Venda täällä! Venda! Tule vaan! Hyvä! Sivulle! Venda sivu! Ota! Ota! Venda ota dami! Hyvä blondi! Hieno täällä äitille! Joka vaan! Tänne näin! No niin tuu! Oh, mikä sika! Hyvä! No joo vain! Oho! Tuo äitille tuo! Tuo äitille! Tuo vaan! Hää! Tuo vaan! Oho! Hurja! Näetkö sen mulle? Kiitos! Hyvä! Tältä päivältä.